AV-viestintä. Anonyymit vampyyrit. Aidot velhot. Eiköhän mennä ottaa asiasta selvää. Hukkasin pelikorttini ja tarvitsen niitä kipeästi, joten suunnittelen uudet. Graafisessa suunnittelussa annetaan viestille ulkoasu niin, että se on helposti ja selkeästi ymmärrettävissä. Mielenkiintoista. Kiitos tiedosta. Hukkasin pelikorttini ja tarvitsen... Editoinnissa luomme kuvatusta materiaalista yhtenäisen ja toimivan kokonaisuuden. Editointivaiheessa pystymme suuresti vaikuttamaan elokuvaan ja sen fiiliksen erilaisilla tehosteilla. Ahaa. Yleensä editoimme inserttejä, lyhytelokuvia, dokumentteja ja kaikkea siistiä. Mitäköhän tuolla on? Sainpas sinustakin yhden hyvän otoksen. Täällä AV-puolella järjestetään valokuvauksen kursseja. Kuvaamisen jälkeen käsittelemme kuvat Photoshopilla. Menisin varmasti tuonne studioon kuvaamaan, jos olisi vapaa, mutta se taitaa olla varattu. Poikki! Mitäs tää teet? Mitä he vetää? Väistäs vähäsen.